Työllä on kasvot. Ja tervetuloa Lukko Jyppottelun jälkeiseen mediatilaisuuteen. Kotivoittaja, ensimmäinen puheenvuoro taas vieraiden valmentajalle, päävalmentaja Marko Virtanen Jypistä. Kommentit, ole hyvä. Joo, kiitos. Hyvä vauhdikas jääkiekkoottelu. Oli tilanteita ja taklauksia ja tosiaan hyvää vauhtia. Ainoa vaan, että meidän kannalta oli lopputulos ja voittaja väärä. Vähän sama homma kuin eilen, että oli viimeisellä minuutilla meni eilen oman puolustajan luistimesta pomppas kimppo tuo kiekko maaliin ja tänään oli sitten oman miehen mailasta meni kiekko sitten maaliin, että tuntuu vähän, että se hiilihankomies aina ottelee tuonne viimeiselle minuutille ja sitten iskee niskaa. Edelleen mä oon sitä mieltä, että niin kuin sanoin, niin hyvä jääkiekkopeli, että peli oli äärimmäisen tasainen puoli ja toisia. Jos tää tuuri vaan jossain vaiheessa, jos tää on niin kuin vakio, niin kuin sanotaan, niin kyllä meillä rupeaa olemaan aika paljon tuuria varastossa, että näin täytyy uskoa vaan ja mennä eteenpäin. Joukkueen työmoraali ja esitykseen on tyytyväinen. Kiitos. Onnittelut ulkoilla. Kiitoksia ja sitten kotijoukkueen päävalmentaja Risto Duffa. Onnittelut voitosta. Kommentit, ole hyvä. Joo, kiitoksia. Olen kollegan kanssa samaa mieltä, että vaikka molemmat joukkueet eilen pelasivat, tässä oli alle vuorokausotteluiden välillä, niin molemmat oli vähän niin kuin vieras pelissä vielä, niin kyllä SM-liigassa pelataan hyvää jääkiekkoa, että kyllä tuo taistelua, mitä molemmat joukkueet esitti, niin kyllä siinä niin kuin miestä mitataan, sieltä otetaan niin kuin yksi mies kerrallaan molemmista joukkueista aina, mitä se peli antaa ja sitten katsotaan, että mistä puusta tässä äijä on tehty. Että. Meille oli vähän haasteellinen, Lahden Jaska loukkasi polvensa ensimmäisessä erässä ja joutui jäämään pois ja sitten meillä ei ollut ylimääräistä hyökkääjää heittää sinne. Sitten pyöritettiin vähän muuten sitä tivolia, että vaihdettiin niitä ketjuja, mutta kyllähän meillä yksi ketju oli ihan ylitse muiden, joka nuo kaksi aloituksen jälkeistä maaliakin teki. Et Jonne Virtanen oli erinomainen ja Vauhkonen Nurmi säästi. Tuo raskas kalusto, kun noin paljon saa irti itsestään, niin kuin tänään sai, niin on kyllä paha pideltävä kelle tahansa ja on sillä tavalla iloinen heidän sehän on niin kuin puristamista tuommoisen pelin etsiin saaminen, että tosi tyytyväinen viikonloppuun pystyttiin ottamaan 6 pistettä erittäin tiukasta pelistä, nämä vie meitäkin huikeasti eteenpäin tämmöistä taistelut. Kiitos.